nyt ollaan metsässä. Metsätyömaalla on lauantai iltapäivä ja 17.2.2004. Minä oon kovaa töitä ollut tekemään ja pienestä pitäen ja viikonloputtiin täällä metäsiimeksissä kantojen ja havujen kuiskessa on monesti mennyt. Tullaan varmasti vielä menemään, mutta paljonhan tässä on elämän aikana yritetty ja että täältäkin metästä välillä pääsis muuallekin ja näkis muutakin elämää kuin pelkästään tätä. Ja siitä minä nyt sitten muutama asia omasta elämästäni ja omista kokemuksista ja näistä oivalluksista, mitä minä olen tähän mennessä saanut, niin kerron sinänsä, että paljon on ollut epäonnistumisia ja vastoinkäymisiä tässä elämässä, mutta se, että en ole sitä antanut periksi, vaikka on sille monesti tullut. Se, että vaikka oli hienot yritykset ja 10 vuotta olin yrittäjänä tälle sahalaitetoimialalle, mutta se, että sitten tuli sijoittajia ihmisiä, jotka alkoi kiinnostumaan, että tämä kaveri tekee asioita täysin eri tavalla kuin muut, mutta ne asiat mitä hän tekee, niin ne toimii ja niillä on niinku oma tarkoitusperänsä. Ja sitten ne huomasi sen, että markkinat niitä tuotteita ja niitä palveluita oikeasti kaipaa ja niille oli kysyntää. Ja todistetusti niitä myytiin niin, että se, että 0–1,2 miljoonaa euroa minä sain sitä ensimmäistä yritystä kasvatettua. Sen nimi oli Fomatec. Ja siihen tuli sitten tosissaan niitä niin sanottuja kasvukipuja, saatiin ideoita ja nopean kasvuvauhdin ja sen yltymän mukana sitten tuli rahoitustarpeita. Ne tuotteet mitä kehitettiin ja ne palvelut ne vaativat paljon rahallista panostusta ja sijoitusta ja tuli iso joukko sitten loppupeleissä sijoittajia. Itse tavallaan ehkä sokastuin siinä rahan huumassa niin sanotusti, että huomasin, että rahaa on saataville ja tein osakeantia ja laimensin sitten osuuksia siitä yrityksestä. Ja siitä tehtiin yritys, minun ystävä Tissarin Tuomo teki yritysanalyysiä ja aika perusteellisen yksityiskohtaisen. Ja Tuomo arvioi sen yrityksen olevan 3 vuoden sisällä 25 miljoonan euron arvoinen. Ja sinä analysoinkin hetkenä 3,2 miljoonan euron arvoinen. No tämän tietysti sitten tämän Tuomon raportin hallitukselle esitin siinä. Aikansa ne kaverit miettii ja ne sanonut palaverin aikana eikä päätteeksi siitä mitään. Ja siitä ei sitten hirmu pitkään mennyt, niin sitten loppuviimein se hallitus kauppasi koko yrityksen. Että minä omistin siitä kaikkien osakeantien jälkeen vain 35% sen Fomatec osakekannasta. Se yritys löi mulle ovet lukkoon ja sieltä tuli ukkasen ja sanoi, että tämä yritys, niin jos sinä et myy heidän esittämällään summalla yhtiösi loppuja osakkeita heille, niin he ajavat sen yrityksen konkurssiin ja sitä konkurssia ennen tekevät yritysjärjestelyjä, joissa nämä keksinnöt siirtyvät toisille omistuspohjille. Eipä mulla silloin paljon vaihtoehtoja ollut, että minä sanoin, jotta lyökkee tuo summa tilille, niin se on, tai ne ehdotti ensin ja minä sanoin, että vähän tingin tietysti, mutta sanoin, että
Ne maksaa tämän verran ja se hinta oli 100 000 €. Naurettava summa 10 vuoden pitkästä työstä ja hienoista jutuista, joilla oikeasti oli kysyntää ja jotka olisi voitu saattaa markkinoille. No, siinä meni sitten se. Minä sain sen 100 000 tilille ja samana päivänä, iltapäivänä, niin kun rahat oli tilillä, niin minun oma asianajaja ne rahat otti vastaan ja sitten siirti ne minun tilille. Mietti se Juha Kuopiosta. Niin Juha soitti, että rahat on tilille ja ei muuta kuin hyvää jatkoa. Hän ottaa sitten se sovitun 10 000 välistä. Mulle jää 90 000. Saman tien illalla kun rahat on tilillä, niin hyppäsin Kuopiosta Rissalan lentokentältä niin tuonne lentokoneessa ja mä lähdin Helsinkiin ja siitä sitten maailmalle ja Amerikka ensimmäisenä. Siellä lompailin sitten aikana ja mietin asioita ja siitä Aasiaan ja Aasiasta Espanjaan. Espanjasta lensin takaisin Aasiaan, Kambodsaan. Kävin siellä niin sanotussa oikeassa kuolemanlaaksossa, jossa on tapettu aikoinaan paljon ihmisiä pääkallon luomassa. Paljon pääkalloja. Ja siellä mietin, kun näin niitä pääkallovuoria, että tuossa kun se on meikäläisen niin kohtalo. Aikani siinä tuumaili ja sitten, että perkele kyllä minä niille kyrville vielä näytän. Tiesin, jotta mulla on 2 vuoden kilpailukielto, jotta en saa samalla toimialalla toimia. Ja arvelin, että mulla on ollut ajatuksia ja jopa ruutupaperille on piirtänyt aikaisemmin niin ideoita niin sanotusta tämmöisistä teknisistä ratkaisuista niin kuin logistiikan puolelle, jotka niin kuin linkitty sitten tavallaan myös tähän sahalaitepuolelle. Logistiikkaa muiden tuotteiden siirtämiseen ja varastointiin tarvitaan myös tässä nyt ja on tarvittu aina ja tarvitaan myös tulevaisuudessa. Siitä ei päästä mihinkään. Niin se keksin sitten semmoisen tai tein niin sanotun yhtiöjärjestelyn ja perustin osakeyhtiön ja palkkasin siihen parhaat kaverit mitä silloin tiesin ja ruvettiin tekemään robottikauppaa tai niin sanottua robottivarastokauppajärjestelmää, joka on niin kuin toimittaa tavaroita automaattisesti varastoon ja kaikki toimii automaattisesti. Ja sillehän tuotteelle on näin, että sille on kysyntää ja varmasti on niin kuin tänäkin päivänä, mutta sitä ei koskaan niin kuin vielä ole saatu valmiiksi. Mutta se idea ja ajatus on meillä piirustuksena ja paperina ja sähköisenä tiedostona ja muutamana pienoismalliprototyyppinen, mutta se, että sen toteuttaminen vaatii isoja pääomia. Mutta suuret hyödyt siitä kyllä syntyvät. No sitten huomasin aika pian, että se projektin rahoittaminen on itse laitoin siihen lähtöön 20 000 ja Business Finlandin Suomesta suomalainen yritysrahoittaja laittoi siihen 50 000 tämmöistä tekorahoitusta. Ja sitten tehtiin sitä ja huomattiin, että se saataisiin valmiiksi, niin se vaatisi niin suuren pääomaa, että on sitten parempi niin sanotusti luovuttaa. Sitten muutama vuosi, tai siinä meni vuosi oikeastaan sen robottikaupan myötä sitten tuli mukaan tää yritys tämmönen konsultti, tämmönen merikonomi, niin Kauniaisesta tää Valojärven Hannu ja kerroin Hannulle tästä ajatuksesta ja hän kiinnostui ja Hannun kanssa perustettiin sitten etukaasupologiikkapaine. Niin sitten perustettiin osakeyhtiö Kato Forestiin. Ja se on semmonen, se perustettiin 2022 heinäkuussa ja ennen sitä jo sitä esivalmisteltiin.
sitten me huomattiin, meillä oli mukana Kauko Turpeinen ja Topi Saari oli brändin puolella ja se alkoi kiinnostamaan myös henkilöitä. Mutta sitten niille tuotteille näin jälkikäteen ajateltuna ei käytännössä ole ollut. Se on niin kilpailtu ala, että siinä ei ollut riittävästi kysyntää. Nyt tänä päivänä sitten 17.2.2024 ajateltuna, niin vähän reilu vuosi siitä julkaisuhetkestä, niin jälkeenpäin ajateltuna, niin se on tavallaan semmoinen tosielämän oppikoulu. Että siinä nähtiin ne asiat ja ne ongelmakohdat, että mitä niin sanottuja ongelmia tässä alalla on ja jos tällä mennään menestyä, että mihin asioihin pitää panostua ja ketä siinä niin sanotusti pitää olla mukana. Ja nyt on sitten aika lailla tehnyt semmoista itse pohdiskelua ja tutkinut asioita ja lukenut kirjoja ja suurien yritysjohtajien kirjoja ja niistä saanut semmoisen niin sanotun vision tai kokonaiskuvan käsityksen, mitä minun on tehtävä, ja sitten olen asettanut joka päivälle ja jokaiselle viikolle ja kuukaudelle semmoisia pieniä tavoitteita ja olen ruvennut tutkimaan. Minun mielestä asioita tai innovaatioita tai ratkaisuja tai yrityksiä tai mitä hyvän ei voi perustaa tutkimatta ja perehtymättä siihen niin sanottuun toimialaan ja teknologiaan ja niihin olemassa oleviin tuotteisiin ja ongelmiin ja kaikkiin muun. Kaikki perustuu hyvään tutkimukseen. Ja tällä hetkellä rakennetaan ihan varsinaista tämmöistä kehitys- ja tutkimuslaboratorio. Tietysti hyvä tutkimuslaboratorio on aina ollut tämä harvesteri ja kuormaraktori, missä istutaan, ja on ollut myös sen tehtävä, jossa näitä valmistetaan 2 vuotta töissä. Että tämä koko arvoketjun prosessi, missä istuttaa, niin on sillä lailla halussa ainakin joltakin osin, mutta se, että tarkempia asioita en vielä. Moni asia on niin sanotusti kysymysmerkki. Mutta se, että lyömällä asiat ensin atomeiksi pöydälle ja tutkimalla ne atomien koostumukset, rakenteet ja ne johdannaiset, alkaa se kokonaiskuvan ymmärtäminen pikkuhiljaa niin kuin vahvistua. Ja sitä kautta sitten kun tietää sen kokonaiskuvan, niin sitten tietää ne tarpeet ja ne mahdollisuudet, mitä tämä liiketoiminta-alue, missä nyt ollaan, niin antaa. Ja niin, nyt kun on tämä sitten ymmärtänyt, niin nyt on tosiaan jo aika pitkään kehitetty, niin saha, laippa ja teräketju, omaa teräketjutuotantoa. Se on maailman ensimmäinen tai Suomen ensimmäinen sitten suomalaisvalmisteinen teräketju ja saalaippa, mikä on prosessituotannossa sitten tulevaisuudessa. Hauska nähdä, että kun tämä videomateriaali nyt tänä päivänä kuvataan, niin että mitenkä kauan ja montako vuotta tämä prosessivaihe ja kulku kestää, että se tuote on markkinoilla. Ensimmäisen asiakkaan koneessa, toisen, kolmannen ja sitten myös muiden asiakkaiden niin sillä lailla. Ja tässä tuoteportfoliossa, mikä tähän tulee, niin siinä on mietitty pieniä yksityiskohtia. Nämä muodostuu semmoisista asioista, joita ei tavallaan osan niin kuin teollisesta muotoilusta, rakenteesta, käyttöominaisuuksista ja tämmöisistä, niin osan jokainen tuotteen nähnyt kyllä ymmärtää ja näkee, että ne asiat on tehty hienosti ja eri tavalla ja toimivaksi, mutta sitten siellä on satoja eri asioita, joita ei niin sanotusti näe, vaan ne asiat on pieniä yksityiskohtia, jotka johtaa sitten toinen toiseen. Ja se tässä asiassa ja alassa tekee niin sanotusti mielenkiintoisen ja antaa niin sanotusti mun mielestä rajattomat mahdollisuudet tälle liiketoiminnan kasvuun jossain vaiheessa, kun sitten perusasiat on pohjalla kunnossa ensin. Tavallaan ei lähdetä ison kautta, vaan päinvastoin tehdään asiat ensin niin pienesti kuin mahdollista,
niin pienesti kuin mahdollista, painosanalla pienesti, että rakennetaan ne pienoismallit tuotteista, palveluista, yrityksistä, prosesseista, valmistuksesta, kaikesta mahdollista, markkinoinnista. Ne kaikki asiat rakennetaan pienoismalliksi, suunnitellaan, muotoillaan ja toteutetaan ja testataan. Sen jälkeen kun ne todetaan toimivaksi, niin tämä yritys julkaistaan osittain tai täysin julkaistaan, mutta se tietty tarkkaan harkittu tuoteryhmä julkaistaan ensin ja sitten aletaan vuosi vuodelta niin kuin autovalmistajat tai kuukausi kuukaudelta ja sitten katsotaan se etenemisvauhti, niin julkaisemaan uusia tuotteita ja palvelumalleja markkinoille, jotka myös samalla periaatteella on sitten testattu. Ja näin minä uskon niin, että tämä yritys on sitten semmoinen yritys, joka muistetaan vielä minun kuolemani jälkeen. Tarkoitus, että tämä on perheyritys ja poika jatkaa sitten tässä. Jos ei jatka, niin sitten jatkaa se ryhmä, mikä minä olen tähän alun mitään valinnut, mutta se, että omistus säilyy niin kuin viimeiseen asti minun pääomistus. Osittain tämä jaetaan. Ja niin kuin sanoin jo tuossa Juhikselle, mikä sillä kameran takana hymyillyt varmaan tällä hetkellä niin vähän se, se, että yrityksiä ei pidä rakastua, eikä ne yritykset, jos niillä ei ole osaava henkilöstö, ne ei tuota penniäkään eikä eurokkaan milloinkaan, niin sanotusti. Vaan ne henkilöt, ne luo sen arvon ja määrittää sen yrityksen suunnan. Niin se, että se opittu tieto, pääoma ja kaikki ne mahdollisuudet, niin ne periaatteessa, vaikka ne tehdään yrityksen tiloissa yrityksen aikana, niin ei niitä kukaan verottaja tai kukaan sijoittaja sulta voi pään sisältä niitä ottaa. Kun sen oivaltaa niin, ja antaa sille tutkimukselle ja niille mahdollisuuksille niin kuin vapaat kädet kehittyä ja näin, niin se pääoma on arvokasta tulevaisuutta ajatellen. Ja se pääoma ja tieto, jos sen vaikka laitat paperille ja ajatellaan minun poika jatkassa on näppäräkäsistä, jos on leikoja kasata, niin tavallaan yksinkertaisesti ne asiat piirrä paperille ja tai tietokoneelle näin, niin se, että niistä ajatuksista ja siitä tiedosta voi olla hyötyä sitten tulevaisuudessa, mutta tätä alaa kehitetään vielä eteenpäin. Mutta se, että jos tuo yritys tai nämä yritykset niin sanotusti menis mönkään jostain kumman syystä, niin se, että edelleen se pääoma on se tieto, taito, joka meillä tekijöillä on. Me voidaan koska vaan, milloin vaan perustaa uusi yritys kilpaileva. Ja ennen pitkää, kun niitä asioita toistaa, niin ennen pitkää sinä onnistut. Ja näin minä uskon, että meillekin käy. Paljon on tässä vuosien aikana sitten tehnyt ja tutustunut näihin sijoittajiin ja rahoittajiin. En tiedä mikä magneetti minussa on ollut, mutta ehkä vähän liian sinisilmäinen niin kuin Juhissi sanoi eilen. Näin, niin, ja myönnän sen, että olen. Että paljon on niitä persreikiä ympärille kertynyt sitten niin sanotusti tärkyilyjiltä. Tavallaan kuin korppi huaskalla, jotta kun pääsee purasemaan kakkuun, niin sitä ison palan suolta ja elää pitkään ja hartaasti. Mutta niistä asioista on sitten oppinut ja viisastunut ja tavallaan tehnyt jokaisesta henkilöstä, jotka sitten tuntemattoman jos tähän otan, niin jatkossa on pieniä on tehnyt nyt niin tarkempaa analyysiä. Ja sitten kun se tuntuu epämiellyttävältä ja muuta, että ei tämä kansan homma natsaa, niin se lähtee sitten leppäkehässä. Tai silleen, että ei sille semmoisen ihmisen kanssa kannata jatkaa keskustelua, että jos se niin sanotusti mollaa sitä kehitystä ja lannistaa tai sitten viime kädessä vie kaiken sen taloudellisen hyödyn, jota siinä jokainen havittelee. Koska jos yritys mennään menestyy, niin se ei saa olla niin kuin Einari Wigren sanoi, että maholehmä, jotta se on oltava tuottava ja voittoa tuottava ja tuottava yritys, että se pystyy kehittymään.
rakentamaan hyvinvointia sitten myös muille sillä keinoin. Niille työntekijöille, jotka siellä on käynyt. Että niillä on mukava olla töissä. Silloin kun on mukava olla töissä, niin ja jokainen tietää paikkansa mitä tekee ja kantaa vastuun niistä, niin kyllä siinä silloin homma tapahtuu. Että tehdään niitä oikeita asioita ja pyritään niistä vieristä asioista edelleen. Tai ainahan niitä virheitä tapahtuu, vaan niistä pitää vain yrittää tavalla tai toisella ottaa sitten oppia. Niin kuin tähän niin yritykseen rakensin nyt ihan perusteellisen laatukäsikirjan, joka tulee ihan julkisesti julkaisupäivänä sitten kun tämä yritys julkaistaan niin internetportaalissa, niin se tulee sitten näkyville se laatukäsikirja. Siellä on määritetty kaikille vastuu, myös asiakkaalle. On asiakkaallakin oltava vastuu, mutta ne vastuut on semmoiset, mitkä minä olen katsonut parhaaksi sitten, että asiakkaan vastuulla on esimerkiksi konkreettisesti se, että hänen pitää tutustua ja perehtyä ja lukea ohjekirjat. Niistä tuotteista mitä hän käyttää, niin hänen on tiedettävä, että miten ne toimii. Se, että käyttääkö kukaan ja toimiiko näihin asetettujen vastuuden mukaan niin kuin asiakaspuolella on sitten toisiainen juttu, mutta sekin tapa, että miten me pystytään se asia selvittämään, mulla on hyvin niin tarkkaan tiedossa. Että se kyllä tullaan selville ja saadaan helposti selville, että onko asiakas sitten loppupäivän lukenut niitä käyttöohjeita, kun ilmoittaa mahdollisesta reklamaatiosta meille, mutta näin. Ja se, että kaikki perustuu hyvään laatuun tekemiseen ja tämmöiseen onnistumiseen ja epäonnistumiseen. Varsin niin ne epäonnistumiset kasvattaa ihmistä ja sitten sitä ryhmää ja kokonaisuutta niin aina toimivaksi. Ei tietysti kaikilla osa-alueilla ja niin välillä ne epäonnistumiset tuntuu ylitse pääsemättömiltä niin kuin itseltäkin monta kertaa. Sitten kun vain joskus niistä selviät ja haluat, niin ne epäonnistumiset on semmosia tosielämän koulun tapahtumia ja oppeja, joita sitten voi soveltaa hyvin niin moneen osa-alueessa. En puhu pelkästään tuotekehityksestä tai yritysjohtamisesta tai mistään omistamisesta ja mistään muuta. Jokainen voi niitä miettiä, että hyvinkin monta. Periaatteessa kaikkeen siihen mitä näet ja mitä elät. Kun vain oikein se oivallat. Sen syvimmän ajatuksen sisälläsi. Ja sen minä olen itse oivallana. Ja olen huomannut, että kun nämä opit on nyt niin sanotusti hionut ja hioutunut ja koko ajan ne hioutuu ja oppi kasvaa näistä tekemisistä, niin se, että niistä on hyötyä. Ja nyt tämä on alakana kasvo ja tuotto ja näkymä. Että olen nähnyt itse, että nämä kehittämäni ratkaisut, niin ne toimii ja niillä on tarve. Vaikka niistä ei vielä tänä päivänä 2024 helmikuun 17. päivä kukaan tiedä muuta kuin kaverin takana istuva henkilö siellä Orsenpallilla. niin, se, että niin, moni vielä miettii, että perkele näin ne olisi pitänyt heidän niin tehdä, mutta kaikilla on mahdollisuus. Enkä sano, että vielähän on epävarmuuksia, ettekö tämäkin homma vielä karille kapsahan, mutta se, että niin kuin sanoin, että kun niitä toistoja tiet niin monta kertaa, että homma toimii. Minäkin on aikoinaan vähän liian nopeasti näitä asioita tehdä ja viedä tuotteita tai palveluita markkinoille ennen kuin ne olisi ollut valmiita. Silloin se harmitti, kun ne epäonnistui ja ihmiset naaroi ja pilikkas. Mutta sitten näin jälkikäteen ajateltuna, niin se on semmoista tosi elämän koulua ja tapahtumaa, jotta jos jotain isompaa niin sanotusti mennyt tehdä ja merkittävää, että mistä on hyötyä muille, niin ne tosielämän koulupäivät on vain käytävä kantapään kautta läpi, jos niitä ei joku jänneen sano, niin kuin minä nyt tässä tapauksessa. Että siinäkin mielessä näitä asioita, mitä minä nyt puhun, niin ei varmaan monen suunta ole julkisesti kuullut, mutta nyt ne kuuluu. Että
moni aina miettii sitä, että kun naapuri ostaa kalliin auton, jotta se on häneltä pois. Tai se yleensä se kattois ja muu vaan se, että toinen toista auttaa, niin kyllä tämä maailma olisi monestaan kantista paljon toimivampi ja tuottavampi ja olisi helpompi edelleen monella muulla. Ja mä vaikka kenkin köyhänä ollut pitkän aikaa ja näin, mutta se, että niin tietää, että mitä se on, kun ei ole sitä rahaa eikä oikein toivoakaan, että miten sitä pääsi sitten tekemään. Että silloin kun toinen toista avittaisi, niin paljon enemmän tänne tämäkin Suomi olisi paljon niin sanotusti vähän mennä jo poliittisiin sananlaskun puolelle, mutta se, että moni asia kehittyisi paljon nopeammin. Että se on tuo ihmisen kattaus niin saatananmoinen riesa. Sitä vartenhan ne on patenttitoimistot porskuttaa ja lakiasioitoimistot. Lakiasioista ja näistä kaikista muista elämäntapahtumista ja näistä sijoittajista ja mitä mulle on tapahtunut, niin ja on luottanut heihin, mutta sitten lopulta on osoittautunut, että ei ne sen luottamuksen arvoisia ole ollut. Että niistä asioista sitten voisin kertoa sitten seuraavassa videon pätkässä sitten vaikka huomenna, kunhan vähän miettii, että mitä minä niistä ilkiän kertoo, mutta törkeitä tekoja ja tosielämän tekoja semmosia, että mutta niistä huomaa sen, että tai niistä oppii ja huomasi sen, että siinä vaiheessa kun puhutaan rahasta, niin ihminen muuttuu täysin. Siitä keskustellaan sitten näillä metsäkoneen lautteilla sitten huomenna.